Olen lähtenyt johtajaverkostoon, koska halusin saada uusia näkökulmia ja uutta virtaa omaan tekemiseen ja kehittyä johtajana. Olen Terhi Porkka Gallantilta, toimin konsernin CFO:na ja advisory-palvelujen vetäjänä. Täällä saa hyviä keskusteluja, saa sparrailua muiden kollegoiden kanssa ja tosiaan niitä hyviä ideoita ja ajatuksia sinne jokapäiväiseen tekemiseen. Muilta verkoston jäseniltä johtajaverkostossa olen saanut uusia ideoita, uusia näkökulmia. Olen saanut semmoista niin kuin positiivista virtaa siihen muihin työpäiviin, eli tavallaan sen ajan pysähtyä tärkeiden asioiden äärelle ja käyttää niitä omassa jokapäiväisessä työssäni.